Millaisia kavereita sinulla on? Minulla on kaverina joskus siskoja, joskus naapuri, joskus kissa tai mielikuvituskaveri. Joskus kaverina on puu. Kivikin voi olla kiva kaveri. Tai palikka. Kaveriin voi nojata. Tai kaverin kanssa voi olla vieretysten. Tai selätysten. Tai nokikkain. Kaverin kanssa voi vaikka hyppiä yhdellä jalalla. Tai liukua liukumäkeä. Tai hassutella. Tai kaverin kanssa voi tehdä sirkustemppuja. Hop. Hop. Tai kaverin kanssa voi katsella vaikka pilviä. Katso, tuota lipuu joutsen. Ja tuolta tulee krokotiili. Tai ehkä se oli lohikäärme. Ja tuolla kulkee bussi. Tai ehkä se on kamera. Kliks. Ja tuolla lentää jokin suuren suuri lintu. Kaverin kanssa voi tehdä kaikenlaista mukavaa.